Joo. Jarro, miten sä improvaat hand scrambleis? Eiku hand scrambleil, mä oon siellä, mitä sä yrität? Veli practiceaa jotain hand scramblea. Legal. Okei. Arni. No. Crazy, tää oli aivan hullu. Okei. Mä saisin muutaman skipin taas, katsotaan nyt. Ootas hetkinen. Kai sä tajut, että sä voit tosta portista. Sä voit hypätä Mä silleen. tiedän. Joo. Okei, tää voi olla aika hyvä. Tää on joku 107 varmaan. Koska mä katsoin, että se on 55 sekkaa tuon palikan kohdalla. Tai joku 107. Noni. Okei, mikä tää on? Joo. Joo. Onks kameralla?